Ja tämä tiivistelmä käsittelee Kaarle 13, Suomen viimeistä kuningasta vuonna 1809. Tämä nyt on aika tulkinnanvarasta, oliko Kaarle 13 Suomen kuningas vai ei. Yleensä Suomen viimeisenä kuninkana pidetään Gustav IV Adolfia, mutta noin niin kuin teknisesti ottaen Kaarle 13 vielä on siinä kuninkaana. Ja noin niin kuin huvia urheilun vuoksi otin hänet sitten vielä mukaan näihin videoihin. Vasemmanpuoleisessa kuvassa on Ruotsin kuningas Kaarle 13. Tämä on kuparikaiverus alkuperäisestä maalauksesta, finna.fi:stä, museoviraston historian kuvakokoelmista, Antelin kokoelmasta. Ja sitten oikealla on Ruotsin kuningas Kaarle 13, myöskin kuparikaiverus ja suunnilleen sama lähde, mutta Antelin kokoelmat ja Wadströmin kokoelma siellä. No, jos tarkastellaan ennen kuninkuutta Kaarle 13, niin hänen nimensä tietenkin oli Karl, eikä suomalaisittain Kaarle, mutta siis Karl syntyi vuonna 1748 tulevan kuningas Fredrik Adolfin ja tulevan kuningatar Preussin prinsessa Lovisa Ulrikan toisena poikana. Eli siis Fredrik Adolf ei ollut vielä tuolloin kuningas, kun Kaarle sitten syntyi. Hän jäi nuorempana veljenä isoveljensä Gustavin varjoon. Gustavista tuli kruununprinssi, kun isä nousi valtaistuimelle ja Kaarle jäi sitten vähän niin kuin mopen osalle. Gustav III nousi valtaistuimelle sitten isän kuoleman jälkeen ja 1772, kun Gustav III sitten teki tämän vallankaappauksensa, eli siis syrjätti säädyt ja aloitti Ruotsissa tämmöisen osittaisen itsevaltiuden kauden, niin Kaarle oli sitten veljensä tukena. Hän kannatti tätä Gustav III vallankaappausta. Gustav III oli hyvin pitkään lapseton ja koko tämän ajan sitten Kaarle oli kruununperijänä. Eli jos Gustavalle olisi sattunut jotakin, niin Kaarlesta olisi tullut sitten seuraava kuningas. Aluksi nämä välit oli ihan hyvät, mutta sitten myöhemmin ne pikkuhiljaa huononi. Ja kun sitten Gustav III murhattiin 1792, niin Kaarlesta tuli sijaishallitsija, koska tämä Gustav III poika, Gustav IV Adolf, oli alaikäinen. Eli siis Gustav IV Adolf nousi kyllä valtaistuimelle, hänestä tuli kuningas, mutta koska hän oli alaikäinen, niin hän ei saanut täysiä hallitsijaoikeuksia, vaan Kaarle hallitsi niin kuin hänen puolestaan tai hänen rinnallaan tai apunaan, miten se nyt halutaan tulkitakaan. No, Gustav IV Adolf ei oikein hirveästi tästä setämiehestä perustanut ja heti tultuaan täysikäiseksi hän sitten syrjäytti Kaarlen, lähetti hyvin toisaalta, ei oikeastaan antanut niin kuin varsinaisesti mitään tehtäviä sedälleen ja kaikki tämän sedän lähipiiri sitten myöskin syrjäytettiin siitä Gustavan hallinnosta. Ja Kaarle oli nyt sitten sivuraiteella. Muisteli Gustavan sodan aikaisia meritaisteluita, joihin hän oli osallistunut ja piti itsensä suurena sotasankarina, vaikka toisten mielestä hänen panoksensa nyt ei mikään kovin raponen ollut näissä taisteluissa. No, kuninkaaksi sitten Kaarle päätyi siinä vaiheessa, kun Gustav IV Adolf kävi Suomen sotaa ja se sota meni huonosti ja aatelisto kaappasi vallan sitten, niin sen jälkeen Kaarle nousi valtaistuimelle. Kaarle osuus tässä vallankaappauksessa on epäselvä, mutta luultavasti hän sitten tiesi niistä suunnitelmista, että mahdollisesti oli jopa mukana siinä, mutta tosiaan ainakin oli tietoinen tämmöisestä hankkeesta. Gustav IV Adolf tarjosi kuninkaaksi poikaansa, olisi tehty samanlainen järjestely kuin Gustavan kohdalla silloin isän kuoleman jälkeen, eli alaikäinen poika olisi noussut valtaistuimelle ja sitten sijaishallitsija hallinnut hänen puolestaan, mutta säädyt kieltäytyi ja nosti Kaarlen kuninkaaksi. Eli Gustav IV Adolf julistettiin
kuninkaaksi sopimattomaksi vähän niin kuin mielenterveydellisiin syihin vedoten, ja samalla myöskin hänen poikansa tehtiin pätemättömäksi nousemaan Ruotsin valtaistuimelle. Karle oli sopiva kuningas, koska se oli vanha, sillä ei ollut lapsia, ja aatelisto halusi kuninkaan Napoleonilta. Ne oli tiedustellut jo varovasti Ranskasta, että voitaisiko me saada sulta uusi kuningas. Karle tiesi tästä, ja Karle suostui siihen. Hänelle se passasi ihan hyvin. Ja hän nousi sitten valtaistuimelle silloin 1809, eli heti sen Gustav IV. Adolfin syrjäyttämisen jälkeen. Hallitsi periaatteessa 9 vuotta, mutta käytännössä ihan näin ei mennyt. Eli tosiaan heti maaliskuussa 1809 hänestä tuli Karle 13, ja myöskin Norjan kuningas hallitsija nimellä Karle II. Sai sydänkohtauksen saman vuoden marraskuussa, eli alle vuosi siitä, kun nousi valtaistuimelle, ja käytännössä tämän jälkeen hän ei sitten ollut enää hallitsija. Että se sydänkohtaus aiheutti niin suurta tuhoa, että hänestä ei ollut enää hallitsijaksi. Ja tässä vaiheessa sitten sillä kuninkaan saamisella rupesi olemaan kiire, ja sitä sijaishallitsijaa haettiin ulkomailta. Se Napoleonin ehdokas ei ollut suinkaan ainoa, mutta sillä oli niin kuin kaikkein eniten kannatusta. Napoleonilta pyydettiin ties ketä, muistaakseni veli taisi olla niin kuin lähin sukulainen, jota Napoleonilta pyydettiin, mutta Napoleon oli sitä mieltä, että Ruotsi on niin kaukana, että sinne ei kovin läheisiä sukulaisia tuhlata, ja sitten päätyi tämmöiseen marsalkkaan kuin Jean Bernadotte, joka tuli sitten 1810 Ruotsiin. Ja osasyynä Napoleonilla sitten tähän valintaan oli se, että hän pelkästään tämä Bernadotte uhkaa hänen asemaansa. Napoleon tiesi, että hän ei ollut ihan 100-prosenttisen suosittu, ja että oli mahdollista, että tapahtuisi vallankaappaus. Ja tämä Bernadotte oli menestynyt upseeri, ja hänellä oli paljon suosiota, ja hän oli niin kuin yksi tämmöinen potentiaalinen ehdokas nousemaan sinne Napoleonin tilalle. Tai sitten viimeistään siinä vaiheessa, jos Napoleonille sattuisi jotakin, niin sit syrjäyttämään hänen niin kuin Napoleonin pojan. Ja sen takia se lähetti sen Bernadotten pois sieltä hovista. Toisaalta, että pääsee siitä eroon, ja sitten myöskin kun se on sillä Ruotsin valtaistuimella, niin silloinhan sillä on jo kuningaskunta, ja se ei pysty nousemaan sinne Ranskan valtaistuimelle. No, joka tapauksessa. Ja Bernadottesta tuli sitten Karle 13. kruununperiä, ja hän oli käytännössä sitten tosiaan sijaishallitsijana, eli käytännössä niin kuin hallitsi Ruotsia, ja aluksi oli Napoleonin liittolainen, eli Ruotsi tässä vaiheessa käänsi kelkkansa ja irtaantui siitä Iso-Britannian liittolaisuudesta ja liittyi sitten Napoleonin puolelle. Eli tämän takiahan se koko Suomen sota oli käyty, mutta sitten vaan 3 vuotta myöhemmin, eli 1813, Ruotsi sitten liittoutui Napoleonin vihollisten kanssa, eli Bernadotte niin kuin puukotti Napoleonia selkään. Ja tästä on sitten semmoisiakin spekulaatioita, että se Bernadotte tosiaan halusi sinne Ranskan valtaistuimelle, ja sitten sen takia liittoutui niiden Napoleonin vihollisten kanssa, että ne sitten nostasivat hänet tai tukisivat niitä hänen pyrkimyksiään päästä sinne valtaistuimelle. No, vuonna 1818 sitten Karle 13 kuoli. Hän oli tosiaan ollut jo 9 vuotta siinä hyvin sairas, ei käytännössä enää hallinnut sen sydänkohtauksen jälkeen. Bernadotte nousi hänen seuraajakseen. Hallitsijan nimeksi tuli Karle 14 Juhana, ja tämä Bernadotten suku hallitsee tänäkin päivänä Ruotsia, eli tämä Jean Bernadotte on ensimmäinen tämä Bernadotte-suvun edustaja siellä Ruotsissa. Ja Norjassa sitten hänen hallitsijanimenä oli Karle 3. Juhana. Ja tässä vaiheessa sitten tuo oli käynyt jo selväksi, tai heti Napoleonin kukistumisen jälkeen, silloin viimeistään 1815, niin oli käynyt selväksi, että Bernadotte ei tule nousemaan sinne Ranskan valtaistuimelle, vaan että ne voittajavallat tukee sitten sitä alkuperäistä kuningassukua, joka istui ennen Ranskan suurta vallankumousta siellä, ja
Bernadotte hautasi sitten haaveensa sitä Ranskan valtaistuimesta ja tyytyi Ruotsin valtaistuimeen. Tämä kuva on Museoviraston historian kuvakokoelmista, Antelin kokoelmista, Wallströmin kokoelmasta, ja tekijät näkyy tuossa. No, isoja tapahtumia Karle 13 hallitsijakaudella on tämä Kustaan sota ja sitten Napoleonin sodat, ja Suomen sota tietysti myöskin, ja sen seurauksena sitten Ruotsi luovutti Suomen lopullisesti Venäjälle. Eli tämä tosiaan tapahtuu silloin Karlen hallituskaudella. Kustaa neljäs Adolf oli jo silloin erotettu. Mutta käytännössä tosiaan Karle ei niinku Suomea hallitse, koska Suomi oli niinku Venäjän miehittämään, niin silloin Karlella ei ollut enää mitään sananvaltaa täällä Suomessa. Et Suomessa tosiaan tämä Suomen sota näkyy, ja teoriassa hän on Suomen viimeinen kuningas, mutta käytännössä enää ei. Että Porvoon valtiopäivillä Suomen säädyt oli vannonut uskollisuuden valan Venäjän tsaarille ja tottelivat sitten Venäjän tsaarin käskyjä, ja Ruotsista ei enää, yhteydet oli katkenut, niin ei siltä enää hirveästi määräyksiä tullutkaan. Ja tosiaan Suomi siirtyy Venäjän valtaan ja on sitten seuraavat 109 vuotta, 108 vuotta, miten tämä nyt lasketaan sitten, niin Venäjän vallassa. Tuossa on lähteet lähinnä Wikipedia-artikkeleista, nyt on noukittu näitä tietoja. Ja tässäpä tämä tiivistelmä. Kiitoksia.